Naiset ja herrat, pian todistatte mun legendaariseksi muodostuvaa haastattelua rokkitähti Svänähen kanssa. En usko, että oot oikeesti siinä. Hirveesti kyssäreitä. Sä oot paras, siis paras, ihan ykkönen. Oot niin kaunis, lahjakas ja innostava. Kiitos, mukava olla täällä. Mä en ikinä pese mun kättä. Kannattaisi kyllä pestä. Joo, oot niin viisas. Halusitko haastatella minua? Joo. Kysy sen keikoista! Eka kyssäri on. Muistatko, kun olit mun TV-ohjelmassa? Meinaatko tätä hetkeä? Joo, kyllä muistan. Se muistaa! Kysy sen asunnosta! Ai, no juu, minä... Asut kuulemma Paatsaketin keskustassa ja sulla on eksoottisten kasvien kokoelma. Kasveja on 37 ja oot nimennyt niistä jokaisen... Anteeksi, puhu vaan. Kerro sun kodista. No, se on Pawtucketin keskustassa ja minulla on eksoottisten kasvien kokoelma. Kasveja on 37 ja olen nimennyt niistä jokaisen. Mitä? Ihan uskomatonta! On niin yllättynyt, kautta ihastunut. Kiitti. Oliko sinulla mitään muita kyssäreitä? Ei. No, voinko minä kysyä sinulta jotain? Haluatko sä kysyä multa jotain? Kuuletteko kaikki tän? Koko Pawtucketin suurin rocktähti Svänä halu kysyä multa jotain! Haluaisitko liput illan konserttiin? Ai haluaisinko? Ootko tosissas? Vissiin joo. Joku, 3 tuntia aikaa valmistautuu. Nyt on kiire! Ai kokohan palata? Mm. Eli en saa tämän ohjelman paitaa nimmaria. Toivoin sitä niin kovasti. Bev on ihan paras. Lato, lato.